Minä Nurmela. Asun Riihimäellä, joka on 30 000 asukkaan kaupunki Etelä-Suomessa. Riihimäkeen leimaa se, että se on vilkkaan junaradan varrella. Yläkouluaikana olin kiinnostunut fysiikasta ja sitten halusin opiskelemaan miesvaltaiselle alalle, koska pidän tasa-arvoa tärkeänä. Opetan lukiossa fysiikkaa ja matematiikkaa. Olen ollut opettajana yli 20 vuotta. Minua motivoi työssäni halu auttaa opiskelijoita oppimaan. Työni on monipuolista ja sosiaalista. Pidän työn itsenäisyydestä, eli saan valita parhaaksi katsomani työtavat. Työssä oppii koko ajan uutta, koska koko ajan tekniikka kehittyy ja työssä tapahtuu muutoksia. Toivon, että olen saanut innostettua tyttöjä opiskelemaan luonnontieteitä ja uskomaan omiin kykyihinsä. Ja naisten on rohkeasti opiskeltava matemaattisia aineita ja luonnontieteitä. Naisten on pysyttävä teknisessä kehityksessä mukana ja heillä on oltava valtaa yhteiskunnallisessa päätöksenteossa.